tuli erikoinen kirja, Muppet Show-kirja. Aika hauska. Joo, mennään. Minä lähtisin. Ei ole. 3 euroa teksti. Mä vähän niinku anteeksi. Ei oo hinnalla pilattu. Paus. Kalle Kustaa korkihintaa. 5 euroa, ei nääkään hirveä kalliita oo. Täällä ei oo kyllä tullut mitään sellaista niinkun ihan hirveen hienoa. Semmoista, että niinku kuola valuu suusta, mutta aika perinteistä on tää tarjonta täällä. Ai, Topi Porkki on tehnyt kirjan kanssa. Tässä on antikvaario Kokkola, piste. Oli tuossa mustanaamiolta. Täytyykö myöhemmin katsoa tästä? Ostais vähän mustanaamiolta, niin Torkan mustanaamiolta. Noha, täällähän on leffajulisteemme. Uuno Turhapuro muuttaa maalle. Onks täällä mitään mielenkiintoista? Kato, tossa on tommonen Regenerated Dracula loppikaardi. Kleopatran loppikaardi. Siellä on Uuno Turhapuro, kaksoisagentti, tupla Uuno. Uunon huikeat poikamiesvuodet. Joo, ai Kaunotarja Kulkuri on tuolla aika hieno. Faktahomma, ui joo. 20. Se oli semmonen sarja, josta tykkäsin. Siinä ei hintaa näyttää tuosta. No taas vähän. 20 olisi Faktahomma. Joo. Mitä toi 20? Toi. Aika paljon Uuno painottaa. Nää oli ihan Uunoa vaan. Ei siitä sun tuntemattomasta. Tää oli katsottu Marilyn Monroe. Täällä oli Iron Maiden. Tossa on Iron Maiden. Okei, mitä? Sitten oli kyllä vähän sen. Nakkinakuttaja. Sinun tuntematon sotilas.
Mikäs länkkäri tää on? Kulta El Baso. Tää kunnon kaula. Ei täällä oo. Mikäs länkkäri tää on? Tupakkamainosmies, jaha. Iron Maidenia. Siinä on Marilyn Monroeta. Kellyn sankari tossa. Joo. Mulla on toi DVD. Mutta ei mä voi tämmöstä ostaa, kun en mä pysty kantaa sitä kotiin. Sex Pistols. Siinä on vähän kelloa. Täällä on kaikkea ihmeellistä. Mitä? Risko tupakkaa. Mikä tää? Mä en polta. Siinä olisi vanha musta Pekka, mutta ihan rikki. Linda Lampenius. Hei, nyt tulee vanhoja viemastereita. Tämmönen mulla on. Toi olisi kiva saada, mutta on kallis varmaan, 40 joo. Sitten on ihan näitä vanhempia. Kattokaas, tämmösiä oli ennen. Täällä on muuten näitä viemastereita. Pitäisiköhän mua alkaa katsoa näistä? Ei oo siinä vaan. Jotain kaupunkiaiheesta. Mä taidan katsoa, mitä hintaisia nää on. Ui. Yksittäinen kiekko on 3 €, sarjat 10. No kyllä mä 3 € jotain löydän täällä. Joo. Tuossa on kans aika hieno. Tää on kans lampulla toimiva. Hei, täällä on noita, onks nää 8 millisiä? Olisiko 16 millisiä? Mulla on 16 millinen projekti. Varmaan puoli tuntia etin Suomen sarjakuvaseuran osastoon. Tää oli tosi syrjään laitettu tänne. Mutta löytyi. Ja löytyi taas 2 sarjainfoa, mitä mulla ei ollut. Nää oli ilmaisia tässä. Joo. Mut nyt täällä alkaa olla aika paljon väkeä, että mulla alkaa toi verenpaine niin sanotusti nousemaan. Mutta onneksi tunnin päästä, 1,5 tunnin päästä pääsee kuuntelemaan
Hugo Prattin luentoa tai mikä se aavikon skorpioni nyt on. Täällä niin kirjapuolella niin täällä on kyllä ihan liikaa väkeä. Ja kauhea mölinä. On nyt Rosepodin pisteellä ja täällä on uutta sarjakuvaa aika paljon. Niin kuin oli tuolla Sarisvestareillakin. Samalla katon. Sillä lailla, oliko eilen vai toissapäivänä, taisi olla tällä viikolla, niin Rosepodihan sai iloisia uutisia, kun ne pääsee, kun niiltähän viedään se, tai Helsingin yliopisto vie niiltä sen Kaisaniemessä olevan sivullinen toimipisteen pois, mutta ne saa nyt, ainakin nyt väliaikaisesti, niin postitalon saman kokoisen kuin sivullinen, niin sieltä nyt ainakin tuohon ensi vuoden, oliko se ensi vuoden lokakuuhun asti, niin siinä. Ja sehän on tosi hyvä paikka. Et minkä ihmeessä Rosepodin postitaloon ostaa kirjoja ja sarjakuvia. Täällä on taas näitä hilpetöörejä. Mun tekisi kyllä mieli itselleni ostaa joku tämmönen keppi. Vanhuuden varalle. Tää olisi kiva, kun tällä voisi vaikka sohi jotain. Jos tulee jotain peukkutyyppiä. Vihainen ihminen. Ei kun peukkutyyppiä. Niin joo, kyllä. No ne on ihan sekopäitä. Pitää vähän erossa. Niin, ne on ihan sekopäitä. Joo. Tää on vähän paha kädelle vaan. Mä puhuin tutulle kansanedustajalle, mikä on tunnen Satosen niin mä aina viestitän hänelle. Mä sanoin, että mä kerroin sen, se ei ollut kuullut koko asiasta. Eikö sillä mitään tiedotusta näistä asioista missään? Siis mistä? Siis Satoselta ei ollut kuullutkaan koko peukusta. Ne ei tiennyt, mitä se aineessa oli. No ne on kyllä ihan kuplassa sitten. Soittakaa nyt niin taas selville. Onks ne Maarianhaminassa asuvia vai? Ei kun ne asuu Kauniaisissa, eihän siellä ole peukkua. Eikö hän ole tosiaan astunut? On se näin kämppä täällä Helsingissä. Muuten tämmönen... Entinen työministeri. Aha, joo. Se olisi kiva, kun se olisi semmonen, että se niin kun olisi hyvä kädelle, mutta sitten, että siinä olisi tommonen terävä, jolla voisi sitten Kyllä.
Kun ei viakkaa kai saa pitää oikeesti. Siis kyllähän tuommoisella kovalla kopauttaa. Kyllä tää sattuu, kuule. Mutta kyllä se... tommonen ihan pyöreäpäinenkin, niin jos sielläkin päähän kopauttaa, niin kyllä kai lähtee. Tämähän on vaarallinen jo. Kaiken näköisiä on. Tuolla on tuollainen käsi, tällä voi raaputtaa selkää samalla. Minkähän hintaisia nämä on? Onko täällä joku hinta? On ne aika kalliita. Ei ole ihan varaa tommosia. No toi on. Jossain vaiheessa se on ostettava, kun jalat hajoaa. Niin sitten vanhoille päiville, kun ostaa tommosen kepin, missä on tommonen terävä, niin se voi olla samalla itsepuolustukseen sitten. On täällä levypuolella. Katsotaan vähän täällä. Tää on kirjailija. Mitään. Mä laitan nyt tän ehjemmän tähän alle, niin sitten tää ei lähde tästä lisää. Mä paan kuminauhat päälle. Niin. Se siinä pysyy. Riemukufluja tuli aikanaan katsottua. Varmaan kaikki. Ja leffateatterissa. Joo, kyllä. 35, joo. Olla kolmannen vielä siihen, niin varmaan pysyy nipussa. Se on rollareita. Onks tää meidän? Onks tää joku leffa? Joo, kiitos. Kiitos. Kato, Flash Gordon. Swing-jengi. Eli American Graffiti. Nämä on hyviä nää, kun nää suomensi näitä. Aivan. Mun mielestä ei Evil Dead on mun mielestä paras. Pahan riivaama. Mulla on yksi kaveri, jonka täti oli jossain filmiyhtiössä töissä. Mä kysyin, mitä helvettiä tosiaan, niin miten ne teki? Ne istui kahvipöydässä ja heitteli ehdotuksia, niin yksi pahimpia on tää Rita Hayworth avainpako. Joo. Ja sit se julistekin on vielä ihan karmea. Semmonen tyyppi on vesisateessa näin siinä. Se ei kerro leffasta yhtään ja se nimi mitään. On ihan... Sit sama toi Banaanipojat Kulahulla saarella. Siinä on Tappehan 2. Mä käyn huoltotauolla, mä tuun 5 minuutin päästä. Joo, en mä varmaan, mä kattelen näin. Mä tuun just Jyrki, mä käyn huoltotauolla. Joo. Eiköhän toi riitä, en mä kumminkaan pysty ostamaan, kun mä en voi viedä mitään. Täällä on paljon levyjä ja CD-tä ja ihan mukavasti. Ei oo kyllä levysoitusta, en voi ostaa. Laserdiskejä ei taida olla. Semmonen soitin on vaan rikki, mun täytyisi hihna ostaa siihen laserdisoittimeen. Niin semmosia sitten voisin kyllä ostaa. En tiedä miten mä niitäkään kuljetan kotiin sitten. Eipä täällä oo. Ei Suomessa ole laserdiskejä enää. Siinä olisi kunnon karvahattuja.
pyöräillessä olisi kiva tämmönen. Ai mitä Tetsoneita täällä on. On hieno. Joo. Nyt tullaan Jalavan osastolle. Täällä on kirjoja, mutta täällä on myös sarjakuvia. Joo. Ja ne oli... Ja nyt on viime aikoina paljon panostanut sarjakuviin. Tässä on esimerkiksi tämä aavikon skorpioni, josta muuten menen just kuuntelemaan tämän esityksen tuonne Lonneen. Jalavalta on tullut kyllä tosi paljon hyviä sarjakuvia. Vanhojahan ne on, mutta vai kaikki on Suomessa ilmestynyt. Tää olisi myös tää Pekka Puupään kirja ihan. En tiedä, pitäisikö tää ostaa. Mullahan on semmoset painolaatatkin pari. Onks nyt 3 kappaletta? Pitäis etsiä, että mistä elannon lehdistä ne on otettu. Täällä on hieman väkeä tänään. Olisi kiva tietää, kuinka monta tuhatta täällä on. Mut se nyt tiesi, että lauantaina tänne tulee ihan hirveästi väkeä. Torstai ja perjantaina tulee kakaroita, koululaisia. Ja lauantaina tulee sitten kaikki muut. Tuolla on niin kuin semmonen hieniä hiilidioksidin sankkasumu. Aivan järkyttävää.